Mä menen tänään. Pitkästä aikaa Ruunukalle. No mä päivän laittaa sitä se kuntoon. Alkakaa sitten tulemaan alkukäyntejä. Sitten voitais alkaa tulemaan me tullaan noin kavalle sit tuosta. Saa päättää, tuleeko ravissa vai laukassa. Ei haittaa. Tuu uudistuu. Ei haittaa, tuu säkin uudestaan. Mitäs te ette kukaan oikein osaa? No hyvä sana. Sentään sä et ees osasit. No mua vaan niin ihana. Se on jo iso jo kärsit. No kyllä se on. Sitten aletaan tulee pohkeen väistöä. Ei haittaa, kukaan ei pääse sitä kovattiin. Sitten olisi Lilian ja Ellan vuoro. Kukaan ei pysy sitä kovattia. Paitsi me. Siihen nähdään hyvä lunkka. Hups. Kyllä mekin se päästiin. No ihan sama. Älkää viittikö riidellä. Hei Petteri, ottakaa mun pitää nopeasti mennä. Alkakaa te jo tulee loppukäyntejä, koska nyt on yksi ongelma. Tulkaa vaan nopeasti loppukäyntejä, viekää heidät pois. Mikä ongelma nyt on? No sitten mietin minäkin. No ihan kuin mä en mietti. Mä oon ainakin nyt kaverit tarpeeksi. Okay. Samoin. Niin kai siis minäkin. Älä matki. Niin just. Onko sä toisit matkina? Nyt mä vaan nopeasti pesen tuossa vaatteri tällä ämpärillä. Että joo, tää video oli tässä. Tässä Aleksi, sä oot tosi huono kuvaaja. Vai minäkö? Niin, sä oot se kuvaaja. Hei, laita sitä pois päältä! Miksi mehän tässä väiteltiin? No ei se väittely tuohon videolle saa kuulua. No saapas. No ihan sama, mä en laittaa tästä pausille. Joo, alkaa välttää, kun toi Aleksi on vähän hei! Niin toi Aleksi on vähän tommonen. Mutta joo, tää video on nyt tässä. Heippaa!